Seurakunta on Jumalan toivo kärsivälle maailmalle. Spirit on siksi, että saisimme kohdata Jumalan tuoreella tavalla ja kuulla, keitä olemme hänen silmissään ja mikä on tehtävämme osana hänen hienoa suunnitelmaansa. – 2000 vuotta sitten Paavali tipahti hevosen selästä kuullessaan nämä sanat: Saul, Saul, miksi vainoat minua? Samalla kun Paavali kohtasi Herransa, hän kohtasi myös seurakunnan. Hän tajusi, että Kristus on oleellisella tavalla yhtä omiensa kanssa. Tätä ihmeellistä totuutta, tätä ihmeellistä yhteyttä meidän Herraamme ja toinen toisiimme, sitä me tutkiskellaan Spirit 2015 tapahtumassa. Ainoastaan Pyhän Hengen synnyttämä rakkaus saa meidän seurakunnat elämään. Yksi Pyhä Henki voi saada meidät syttymään Jeesuksesta. Silloin me saadaan lähteä sytyttynä. Tervetuloa Tampereelle Spirittiin. Sinä olet voimamme, miekkamme ja kilpemme, ahdingossa suojaa.